laitettiin riviin. Noi. Tota noin, niin tänään olisi yksi aihe, mistä olisi hyvä puhua. Eli kuvia tässä on Elder Scrolls Onlineista, roolipeli Killasta. Ja se on yksi menestyneimpiä roolipelejä. Mä olin itse jopa beettassa mukana. Ongelma lähti liikkeelle Twitteristä, kun tämän näköinen tyyppi, ZeniMax Onlinein loremaster Limon Tuttle, otti kantaa pelaajien valitukseen siitä, että hänen roolipelihahmoaan ei ollut hyväksytty Killassa. Tämä pelaaja esitteli photoshopattua ruutukaappausta, jossa hänen idealleen naureskeltiin. Ja vaikka tämä oli vähän niin kuin ei ollut optimaalista käytöstä muilta pelaajilta, niin silti tämän asian esiin tuomisen teki hyvin epäilyttäväksi se, että se tapahtui puoli vuotta keskustelun jälkeen, eli maaliskuussa 2021. Ja nyt vasta tällä viikolla tultiin esiin asian kanssa ja vielä hieman väärälle henkilölle. En esittele pelaajan postittamaa kuvaa, koska se sisältää käyttäjän nimiä, eikä niin kuin ansaitse tulla mainituksi. Ja asiaa on puitu tässä viimeinen viikko, ja mä sain aika hyvän vastauksen, että ZeniMax Online Studiosin community manager Jessica Folsomilta, joten asia on pelaajayhteisön kannalta ok. Sitä vastoin, tämä kysymys työllistää roolipelaajia, yhteisöstä vastaavia, ja ylipäätään koskee kysymystä, missä pelin kehittäjän ammattietiikan rajat kulkee, ja mitä pelaajilta voi hyväksyä tai odottaa. Eli tässä pakinassa mä vähän niin kuin paljon paneudun siihen, että miksi pelin kehittäjän ei kannattaisi ottaa yksittäiseen case-tilanteeseen ilman, että tietää ihan kaikkia niitä yksityiskohtia. Loremaster on ZeniMax Online Studiosin tehtävätitteli, eli henkilö, joka vastaa tämän nettiroolipelin Elder Scrolls Onlinein tarinankirjoituksen loogisuudesta, siitä, että se sopii niin kuin aikaisemmin kirjoitettuihin juttuihin. Hän ei ole yhteisö vastaava, eli community manager, vaan pelkästään tarinan kirjoituksesta vastaava työntekijä. Nyt tämä kannattaa pitää mielessä. No mikä on lore? Se tarkoittaa sitä kaikkia, mitä fiktiiviseen tarinaan liittyy. Elder Scrolls-pelit on sikäli erikoisia, että niissä tämä lore on tosi tärkeässä osassa. Ja että niin epävirallista tarinankerronnasta aineesta on kertynyt myös entisten työntekijöiden jatkaessa sen kehitystä. Mä voin itse asiassa pistää tästä näin niin kuin esimerkin tosiaan. Eli tällainen Michael Kirkbride on muun muassa yksi entisiä työntekijöitä, jotka on jatkanut tämän maailman kehitystä. Se varsinainen twiittihän näyttää niin kuin tältä. Eli missä tämä loremasteri sanoo pelaajalle, että your OC is valid, if gatekeepers keep giving you trouble, tell them I said that sucky behavior and fundamental misreading of Elder Scrolls lore. Eli tämä kritisoi aika kovin sanoin nyt niin kuin sitä, että niin mikä pelaajayhteisön tulkinta on siitä, mikä on hyväksyttävää ja mikä ei. Tietysti ilman mitään niin kuin kontekstia. Ylipäätään ei välttämättä kannattaisi ilman kontekstia lähteä niin kuin mitään asiaa inttämään. Tästä tuli pidempi keskustelu, ilmeisesti useampi henkilö on ollut ZeniMaxiin yhteydessä minun lisäkseni tästä näin. No, voiko kehittäjä niin kuin elaboroida sitä, että mitä on tarkoittanut tällä näin tehdessään jonkun tuotteen? Ja tosiaan voi, koska esimerkiksi elokuvateollisuudessa me tunnetaan tämmöinen termi kuin Word of God. Eli se on se ohjaajan käsitys. Pulp Fictionissa ohjaaja ainoastaan tietää, mitä tuossa salkussa olisi pitänyt olla. Se koko elokuvassa ei paljasteta sitä, että mitä se on. Se on herättänyt faniteorioita. Jotkut on tosi mielenkiintoisia, että siellä on ollut yhden tyypin sielu tai sitten timantteja. Ilmeisesti se on timantteja. Timantteja on se ohjaajan selittämä, niin kuin, että mitä tuossa salkussa on. Mutta joo, Word of God. Me joudutaan kysymään pelin kehittäjältä välillä, että mitä sä tarkoitat tällä, kun sä teet sen näin edespäin. Tietysti on huonojakin esimerkkejä. Esimerkiksi tuossa on kaksi syyllistä, George Lucas ja J.K. Rowling, jotka molemmat on stompannut tällä Word of Godilla hyviä faniteorioita.
ja niin kuin jopa Tähtien sota-fanit on tullut tosi, tosi pottuuntuneita tuohon noin Lukasin toimintaan niin kuin takavuosina. Onneksi hän ei enää ole siinä. Niin. Samoin J.K. Rowling on tallannut faniteorioita, jotka on itse asiassa myöhemmin myöntänyt, että ovat tosia. Elder Scrolls Onlinein loren kontekstissa kuitenkin on huomattava se, että ei ole olemassa lopullista totuutta. Ei ole olemassa Word of Guardia. Jos sä yrität kehittäjiltä kysyä, että no mikä tää on, että onks asia näin, niin heittää sen kysymyksen aika nopeasti sulle takaisin, että miten sä itse oot tulkinut tänne. Eli se tulkinta on mahdollisimman avoin, ei ole olemassa kanonisoitua tietoa, on vaan olemassa tietokonepelien esitystapa, joka sekin on artistiseen esitystapaan sidottu ja sen alainen. Se on vaan peli, se ei oikeasti esitä sitä niin kuin tarinaa täysin uskottavasti. Elder Scrolls on lisäksi loppujen lopuksi unta, eli asiat voi tapahtua unenomaisella logiikalla, siihen ei kannata sortua tai sitä ei kannata yrittää järjellistää liian pitkään. Alright. Eli Elder Scrollsin kontekstissa me voidaan periaatteessa käyttää mielikuvitusta ihan miten halutaan. Silti sitä sosiaalista puolta nyt ei pidä unohtaa roolipelaamisesta. Kilta on pelaajayhteisö, jolla on omat käyttäytymissääntönsä ja norminsa. Ja se voi vaatia esimerkiksi hakemuksen tekemistä ennen liittymistä. Ja ohessa tässä on Vattenfall RP Kinlan tapahtumakuvia. Mä oon ollut johtamassa tätä kiltaa. Tällä hetkellä tosiaan erosin killanjohtajan tehtävistä, mutta on aika paljon, monta vuotta työskennellyt tämän killan suhteen. Roolipelikillat on roolipelaajien yhteenliittymiä, joilla on omat tarinansa ja mieltymyksensä. Ja nämä on tyyppejä, jotka luo päivittäin uutta tarinaa tähän nettipeliin. Mikään muu pelaajaryhmä ei luo kontenttia tai käytä tätä kontenttia uudelleen ja uudelleen ja löydä siihen uusia tulkintoja kuin roolipelaajat. Valitettavasti tämä johtaa siihen, että luovista kysymyksistä voi tosi helposti tulla riitaa. Ja keskenkasvuinen suhtautuminen voi aiheuttaa myös välien poikkimenemistä. Kuulostaako tutulta? Nimittäin, jos kuulostaa, niin olet ehkä ollut nuori 90-luvulla ja aloittanut larppaamista. Tuossa on Ylen Siamin tytöt-nimisestä TV-sarjasta, löytyy Yle Areenalta muuten. Se tosiaan kertoo live-roolipelaajista ja päätyy lopulta teinidraamaan. Oi kun ihanaa. Mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, että näin periaatteessa voi käydä. Ja on monta kertaa käynytkin. Nykyään me nettirooli pelataan, niin se draama on oikeastaan siirtynyt sinne puolelle. Ei enää, me ollaan niin vanhoja nämä live-roolipelaajat, että vähemmän siellä tapahtuu enää draamaa. Mutta puhtaasti luovuuden kannalta Elder Scrolls-maailma mahdollistaa siis vaikka vampyyrin, ihmissuden, liskomiehen tai steampunk-henkisen apostolin roolipelaamisen. Eli sen lähteen asettamilla esteitä ei oikeastaan ole. Eli pelaajan luovuutta ei pyritä millään tavalla suitsimaan, joskin maailmalla on oma logiikkansa ja osa näistä asioista on elaboroitu hyvin pitkälle pelien lähteissä. Ja jos hetkeksi pysähdytään puhumaan tästä kyseisestä tilanteesta, niin pelaaja täytti hakemuksen, liittyy kiltaan ja häneltä pyydettiin Morrowindiin julkiseen roolipelaamiseen sopivaa hahmoa. Tämän jälkeen hän tarjosi muotoa muuttavaa lohikäärmettä, joka on puoliksi Dwemer, eli syvähaltija. Tämä sai muut pelaajat takajaloilleen, koska toi tuntuu niin aloittelijavirheeltä. Vertailukana esitettäköön, että Elder Scrolls-peleissä on esiintynyt tasan yksi Dwemer, joka näyttää tältä. Joo. Kyseinen rotu on ihan täysin kadonnut maailmasta, ja pelin kehittäjät ei ole myöskään suostuneet kommentoimaan tätä tapahtumaa. Leamon Tutlelta kysyttiin suoraan lähetyksessä, missä hän otti tämän työtehtävän vastaan, että mitä tapahtui Dwemereille, ja hän sanoi, että hän ei voi puhua asiasta. Eli nyt niin kuin myöskin se on tosi leväperäistä ruveta kirjoittamaan johonkin eksistentaaliseen arvotukseen liittyen roolipelihahmoa, koska jos
kehittäjät jossain vaiheessa määrittelee tämän asian, että mitä Vemereille tapahtui. Niin sitten tämä kirjoitettu hahmo on periaatteessa perustuu ehkä väärin asioihin, väärin tulkintoihin. Ja joka tapauksessa saako yksi pelaaja määritellä tällaista koko peliyhteisöä ja pelien lorea niin kuin määrittävää asiaa. Se on myös niin kuin moraalinen kysymys. Koska roolipeli on tarina, mikä kerrotaan yhdessä. Se, että yksi pelaaja pelaa hieman erikoisempaa hahmoa, ei kuulosta välittömästi ongelmalliselta. Mutta käytännössä tämä asettaa hänet erityisasemaan. Ja riippuen vähän tilanteesta, tämä erityisasema voi olla tosi huono juttu. Tämä johtaa pahimmillaan siihen, että muillekin pelaajille tulee halu, että heilläkin on oltava jotain tosi jännää. Eli tulee tämmöinen kilpavarustelutilanne, jossa pelaajat kilpailee siitä, kellä on erikoisempi hahmo. Ja tämmöinen kulttuuri oli esimerkiksi Second Lifeissa kymmenisen vuotta sitten, eikä sinne oikeastaan sopinut normaali ihminen mukaan. Tuossa on Dyyni-simulaatiosta itse asiassa kuva, siinä on hiekkamatoja tyyppiä. Tämä oli hieno simulaatio kyllä, mutta Dyyni-roolipelaamisen päälle niin kuin esimerkiksi Frank Herbertin lakimiehet tallas, vaikka ei saisi. Et siinä mielessä mä oon kiitollinen siitä, että niin kuin Elder Scrolls Onlineissa voi roolipelata, että Zenimax ei ole lähtenyt tai Pedestä myöskään niin kuin suitsimaan sitä pelaajien luovuutta. Se on hieno asia. Mutta voimakkaaksi koettujen roolien pelaaminen on ollut asia, mitä on jouduttu säätelemään kaikissa roolipelaamien muodoissa 70-luvulta lähtien tähän päivään asti. Et niin kun, ja se johtuu siitä, että pelaajilla on jatkuvasti lähtenyt mopo käsistä. Tämmöinen niin kun Mary Sue on alun perin ollut parodia huonosta Star Trek-fanifiktiosta, mutta nykyään me tunnetaan se, että on oikeasti pelaajia, jotka pelaa tällaisia ja haluaa tarjota. Ja kun nettiroolipelin ylläpitäjä 10. kerran joutuu siihen tilanteeseen, että aloittava pelaaja tarjoaa ensimmäisenä hahmona vampyyriä, niin on ymmärrettävää, että tällaiseen ehdotukseen ei osata enää hirveän vakavasti suhtautua. Onko se luovuutta, että kaikki haluaa pelata jotain coolia kuin mieluummin kuin uskottavaa hahmoa? Mä en usko, että se on luovuutta. Punaiset viivat ja dogmat roolipeliympyröissä syntyy siitä, että pelaajin ei voi luottaa, tai pelaajat osoittaa, että heihin ei voi luottaa. Silti hahmoja pelinkirjoitukselle on vaikeaa määrittää selkeitä suuntaviivoja ja rajoja, sillä ne riippuu tosi paljon siitä, että mikä se konteksti on ja miten se asia loppujen lopuksi esitetään. Jos ei esitetään Mary Sue'na, niin ei missään nimessä. Et esimerkiksi jos pelaaja tässä näin pelissä niin kun kehittäisi uuden heimon tuhkamaille, Aslandeille, eikä käytä jotain aikaisemmin määriteltyä heimoa, niitä on 8 kappaletta. Niin tämä on täysin mahdollista, mutta kunhan se ei riko aikaisemmin määriteltyä lorea. Ongelma tulee kuitenkin sosiaalisessa tilanteessa käytännön roolipelaamissa, jossa kellään muulla pelaajalla ei ole minkäänlaista käsitystä tästä tuhkamailla olevasta heimosta. Se on täysin uusi juttu, se tulee tällainen. Ne pelaajat joutuu siinä paikan päällä muodostamaan mielipiteen tosin pienien tietojen pohjalta. Käytännössä pelaajalla olisi vastuu informoida koko kiltaa hänen keksimästään jutusta, jolla hän laajentaa tätä pelimaailmaa, mutta käytännössä pelaaja ei tätä tee. Eli niin kuin muut pelaajat, heillä ei ole, heidän roolipelaamisessa ei ole helpompaa, koska he eivät tiedä hirveästi. Jotkut on sitä mieltä, että tämä olisi hyvä juttu, mutta aika monet tosiaan niin kuin lähtee siitä, että tämä vaikeuttaa vain roolipelaamista. Tämmöinen jatkuva uuden luonti, joten roolipelaajat aika usein mielellään pitäytyy siinä, mitä tähän pelimaailmaan on jo kirjoitettu, eikä lähde sitä turhaan laajentamaan, jos voivat välttää sen. Roolipelikillat varoo tiettyjä aiheita, koska niiden on käytännössä huomattu, että ne aiheuttaa jatkuvasti ongelmia. Se, että uusi pelaaja tulee tavernaan vampyyrinä tai ihmissutena, pakottaa muut pelaajat joko A, pitämään tätä normaalina tai vastustamaan sitä. Siinä on kaksi vaihtoehtoa periaatteessa vaan.
tai kolmas vaihtoehto on se, että ne ignoraa koko pelaajan, minkä täysin, jonka jälkeen me voidaan kyseenalaistaa, ollaanko me edes yhdessä tekemässä tarinaa. Outo ei välttämättä ole normaalia. Ja vaikka itse Elder Scrolls pelien päähenkilö olisikin joku Chosen One, valittu vampyyri, kaikkien kiltojen johtaja samaan aikaan, niin ihan roolipelitarinan kannalta tämä on todella, todella epämiellyttävää. Ei millään tasolla realistinen tai uskottava. Killat pyrkii siis pelaamaan aina pelien sivuhenkilöitä, eivätkä niitä päähenkilöitä. Vaikka Star Wars Old Republic-pelissä voi pelaaja olla Jedi tai Sith, niin se ei pois sulle sitä faktaa, että suurin osa galaksin asukkaista ei ole näitä. Et missä vaiheessa se suspension of disbelief ei enää täyty, vaan voidaan puhua huonosta roolipelaamista, josta voi ihan perustellusti antaa kritiikkiä. Ja tää on tämmönen näin niin kuin rehellisyystesti. Draaman syntymiselle riittää se, että yksi pelaaja saa vähän erikoisen aseman. Et Raamatun vanhasta testamentista voidaan nostaa esimerkiksi esimerkki, jossa vanha Jaakob huijataan antamaan siunaus nuoremmalle pojalleen. Roolipelaajat voi ihan samalla tavalla kilpailla pikkumaisesti siitä, kuka saa ja kenelle annetaan. Vaikka olen itse samaa mieltä Leamon Tutlen kanssa, aika monestakin asiasta, niin silti yhteisön kehittämisen kannalta on todella huono juttu, jos lähdetään liikkeelle täydellisestä kirjoittajavapaudesta kontekstissa, jossa se ei ole sosiaalisesti mahdollista. Ja sitä paitsi, eikö luovuus ole loppujen lopuksi sellainen, että rajoitukset ei ole sen vihollinen? Twitter-keskustelussa on unohdettu se, että luovimmat asiat syntyy laatikon sisällä. Jonkun ongelman ratkaisuun kehittäminen rajallisten ajan ja resurssien puitteissa, niin se on todellista luovuutta. Se, mikä tappaa luovuuden, on sen tukahduttaminen. Ja tässä tilanteessa ei puhuta siitä, että ratkaisun on pysyttävä laatikon sisällä, vaan se, että laatikon sisälläkin aiheutetaan jonkinlaista kuratointia ja tuomitaan ideoita. Tämä on jossain niin kuin jollakin vanhemmilla kasvatuksessa ehkä ikävä piirre. Täydellinen vapaus on koettu roolipelipiireissä huonoksi asiaksi, koska tarkemmin sanottuna roolipelaajien pitäisi uneksia samaa unta, eikä itsekään sitten ajaa omaa fantasiansa. Jos sä haluat oman fantasian kirjoittaa, niin sitten mieluummin se on kirja tai joku fanifiktio. Ja tämmöisiä tyyppejä, jotka haluaa sitä omaa fantasiaa peluttaa muiden pelaajien kustannuksella, löytyy myös Dungeons & Dragons pöytäroolipeleistä ja kaikista muista roolipeliryhmistä ja muodoista. Eli tämä haaste ei ole millään tavalla uusi. Niitä henkilöitä, jotka haluaa maailman pyörivän heinän ympärillään, niitä on aina. Se on ihan persoonallisuustyyppi ilmeisesti. Ja tämän takia puhutaankin sosiaalisesta toiminnasta ja tällaisesta roolipelietiketistä. Roolipelietiketistä, joka pelaaja on allekirjoitettava halutteessaan tehdä yhteistä tarinaa. Ja se on kasa kirjoittamattomia sääntöjä. Narraatio- ja diegeisiin liittyviä sääntöjä, jotka on olemassa suojellakseen sitä hyvää peliä. 1970-luvulla Erwin Goffmanin raamiteoriaa on käytetty aika pitkään arvioimaan myös perinteisen kynäjän roolipelaamisen niin kuin eri raameja. Eli tätä voi lähestyä monelta raamilta. Luovuuden kannalta asia on ok, mutta sitten taas niin kuin sosiaalinen raami on otettava myös huomioon. Eli niin kuin sosiaalista raamia roolipeleissä voi rikkoa sekä tahattomasti että tahallisesti. Mä oon roolipelannut 90-luvulta lähtien, mä oon nähnyt kaikki mahdolliset tilanteet, joissa sitä rikotaan. Esimerkiksi kukaan ei voi pelata tarinan päähenkilöä tai hänen lähisukuaan. Esimerkiksi Elder Scrolls Onlinein niin kuin kuninkaalliset. Se on tosi huonoa makua, jos sä yrität niitä puhua. Okei, roolipelaajia ei tulisi syyllistää. Niin kuin näin. Jos he suhtautuvat järkyttyneesti tai epäonnistuneella huumorilla sosiaalista sopimusta rikkoviin pelaajiin. Sosiaalista sopimusta rikkoo myös Discord-väittely ja pelaajan nimen julkaiseminen Twitterissä julkisesti, implikoinen, että he on toimineet jotenkin väärin.
No miten se sosiaalinen sopimus pitäisi opetella, mikä se on, mitä pitää välttää. Ehkä paras tapa, paras lähde, mitä mä oon löytänyt sosiaaliseen kontekstiin MMO-roolipeleissä tapahtuvassa roolipelaamisessa, on tämmöinen näin niin kuin Roleplaying Headquartersin Seven Sins of Roleplay, ja se on aloittelijavideosarja, mutta niin mä voin jättää tuohon chattiin linkin. Tää kannattaa katsoa, se on parikymmentä minuuttia, niin en reagoi siihen kokonaan. Ja tää puhuu nimenomaan roolipelaamista MMORPG-konseptissa, ja etenkin Elder Scrolls Online tulee hyvin vahvasti esiin, koska videon tekijä pelaa siellä. Ja se ottaa niin kuin 7 erilaista syntiä tässä videossa esiin, ja mä oon ne kaikki synnit nähnyt. Eli ensimmäinen on se, että otetaan roolipelaaminen liian vakavasti. Tätä voi tapahtua monelle. Toinen on tehopelaaminen, eli niin kuin yritetään niin kuin powergameata eteenpäin. Sitten huomiohuoraaminen. Eli se, halutaan se, että se spottivalo on jatkuvasti itsessä eikä muissa. Roolipelissä pitää myös antaa tilaa muille. Metapelaaminen. Huono metapelaaminen. Eli käytetään sitä metatietoa huonosti väärässä kontekstissa, mitä pelihahmo ei voisi mitenkään tietää. Loren rikkominen. Eli rikotaan sitä pelimaailmasta kirjoitettua aineistoa vastaan räikeästi. Godmodding. Eli jumalapelaaminen. Pelataan hahmoa epärealistisen tehokkaana. Unohtaen konteksti. Ja blendin, todellisuuden ja pelin sekoittaminen, tämä on se Siamin tytöt esimerkki, mitä tapahtuu, kun sekoitetaan todelliset pelaajan välit ja sitten myöskin niin kuin itse pelimaailma. Se on tosi epätervettä. Ja mä en usko, että kukaan pelaaja, joka rooli pelaa, haluaa sitä, että tosi maailma yhtäkkiä vaikuttaa peliin ja toisinpäin. Jos mä edellä mainitut synnit voidaan karsia pois roolipeleistä, niin on... Mä oon ihan varma, että konfliktien määrä peliyhteisö vähenee merkittävästi ja myöskin pelin laatu paranee. No, tässä meni vähän pidempään tämän asian kanssa, mutta kiitos seuraamisesta. Mä lataan tämän YouTubeen. Saa tykätä, saa liittyä kanavalle, jos tykkää. Tai se kaikki pienikin auttaa. Pistän vielä ton linkin tuohon noin niin kuin chattiin, niin noin. Toi kannattaa katsoa. Ei muuta. Hyvää päivänjatkoa. Mä ehkä tänään vielä vähän myöhemmin pelaan Andromedaa. Dark Soulsia en välttämättä ehdi, mutta seuraavat lähetykset tulee Pittileiriltä, josta me en välttämättä pysty striimaamaan, joten niin ehkä pitää ladata jotain YouTubeen. No, katsotaan miten menee. Hyvää syyslomaviikkoa teille kaikille muillekin.